Hei, olen Eeva Hiila Vihdin Nummelasta, kunta- ja aluevaaliehdokas. Jokainen ihminen syntyy arvoltaan ja oikeuksiltaan yhdenvertaisena ja ainutlaatuisena. Tämä ainutlaatuisuus säilyy koko ihmisen elämän lompakon paksuudesta ja asuinpaikasta riippumatta. Hoitoonpääsyn ongelmat eivät ole propagandaa, vaan todellisuutta. Kunnissa ja hyvinvointialueilla on huomioitava vastuullinen taloudenpito, mutta liian alhainen taso pakottaa laskemaan laatua ja estää hoitoon ja palveluiden pääsy. Ilman eettisyyttä ja empatiaa toiminta ei ole tuottavaa. Julkiset palvelut kunnissa ja hyvinvointialueilla tuottaa arvokas henkilöstömme. Jos arvostamme julkisia palveluitamme, emme säästä henkilöstöstämme ja alueemme asukkaiden tulevaisuudesta. Ollaan ihminen ihmiselle yhdessä.